Terve taas kaikille, se on Topi täällä ja tänään mulla olisi testissä tällainen Ehrman Grand Dessert Milgram Style Chocolate, eli siis tällainen niinku panukas hasselpähkinämakuisella ja suklaamakuisella kermalla. Tää on siis tosiaan ihan uutuus. Löysin tän tuolta Ruskon City Marketista Oulussa, että joo, katsos mikä tää on. Ainakin tuoksuu ihan jollekin hasselpähkinälle ja aika hyvällä, mutta maistetaan. Liivaten naudanlihasta. Kyllä tää maistuu aika hyvältä. Tässä on vähän samanlainen maku kuin siinä ihme pistaasi jossakin ihme mussessa, mikä ei ollut hyvää, mutta tässä on hyvä. Tässä on paljon parempi koostumus. On tässä vähän semmonen vetinen maku kuitenkin. En tiedä sitten vaikuttaako tähän makuun se, että mä pyörällä kuskasin tän tuolta sieltä sittarista. Kyllä se oli ainakin vähän ehkä kärsineen näköinen sellainen, että se oli vähän levinnyt toi vaahto. Ja sitten tiedä vaikuttaako se makuun niinkään. Mut joo, mitähän tän nyt antais? Mulla on tällainen 4/5. Kyllä tää oli kuitenkin ihan hyvä. Tosi hyvä. Mut joo, kiitos kun olitte mukana. Nähdään seuraavassa videossa. Se on moro.